Kartin sentterillä on muun muassa Jyväskylän paviljongissa sijaitseva sisärata ja sitten tämä hulppea ulkorata Lievestuoreella. Tänään tutustutaankin Intona liikkeellä -sarjassa Kartin sentterin toimintaan. Täällä Lievestuoren karttingradalla käy jo kovaa pörinä. Mitä täällä oikein tapahtuu? Tänään tämmöinen Ruuhjemäki-kupin ensimmäinen osa kilpailuja. Ja Karting Center yhdessä Laukaa moottorimiesten kanssa järjestää tällaista paikallista harrastaja karttingsarjaa. Ja tää on semmoinen helppo tulla tällainen ikään kuin harjoituskilpailu. Että ei tarvitse olla kilpailukokemusta, voi uskaltaa tulla ihan kylmiltäänkin lähtee mukaan. Pari 36 kuskia liikenteessä näin eka kisa jo, että ihan mukavasti. No, minkälaisia muita tapahtumia täällä Lievestuoreen ulkoradalla Karting Center sitten järjestää? No, meidän päätoimi yritystapahtumat, eli järjestetään yritystilaisuuksia. Ryhmäkoot voi vaihtelee oikeastaan 105 hengestä 50 ja ajetaan niin kuin kilpailutyyppisesti, eli ihan niin kuin formulakisoissa, että lämmittelyt, aikaajat, finaalit. Tai sitten tällaisia endurance-kisoja, joissa ryhmä jaetaan joukkueisiin ja sitä ajetaan vaikka tunnin tai puolentoista kestävyyskisaa, jossa sitten kuski vaihtuu siinä kisan aikana. Et käytännössä ihan mitä vaan, mitä asiakkaat toivoo. Ja sitten meillä on saunatilat tässä ja pystytään järjestämään ruokailut ynnä muut, että tässä on aika mukavasti päivän ja illankin kulumaan. Voisitko kertoa muuten sitten Karting Centerin toiminnasta? No, meillähän tämähän painottuu kesäaikaan totta kai tämä ulkorata-toiminta, eli tämä on käytännössä tämän sulan ajan toukokuusta syyskuun loppuun auki ja sitten ympärivuotista toimintaa pyöritellään sitten siinä paviljongin sisäradalla, joka on sitten ympäri vuoden auki. Ja siellä totta kai sesongit on sitten just tämä syksy, talvi, sesonki, että pikkujouluaika oikeastaan sellainen kaikkein kiireisin aika. Paviljongin sisäradalla, niin minkälaisia ryhmiä siellä on mahdollisuus sitten ottaa siellä vastaan? Käytännössä ryhmäkoot vaihtelee sielläkin siitä 105-50. Ja yritystilaisuuksien. Me järjestetään puolesta tunnissa käytössä lyhimmillään puoli tuntia ja sitten pisimmillään 3-4 tuntia tilaisuuksia. Ja sillähän ei tarvitse välttämättä sitten olla mitään ryhmää tai yritystä, vaan yksittäiset kuskitkin voi tulla käymään ja yksittäisiä ajoja ajetaan sitten aukioloaikojen puitteissa, kun ei ole yritystapahtumia. Mitenkö jos haluaisi muuten lähteä kisaamaan, niin mistä kannattaa aloittaa? Se kannattaa oikeastaan aloittaa sisäradalta, että jos ei ole koskaan karttingia ajanut, niin sisäradalle ensin ja sitten ulkoradalle, vuokra-autolle ja sen jälkeen sitten päästään näihin tosi vehkeisiin. Kyse oikeasti tuo vuokra-autolla ajaminen, se on todella hyvää pohjaa näille kisavehkeille ajamiseen, että sitten totutellaan ensin tuohon vähän rauhallisemmalla vauhdilla ja sitten kuitenkin nämä kilpa-autot kulkee aika paljon reippaammin. No, mitenkä sitten jos yritykset vaikka haluaa järjestää itsenänsä yksityistilaisuuden tällä Lievestuoren ulkoradalla, niin mitenkä se sitten onnistuu? No joo, käytännössä sisältää ulkorataan molempien varauskuviot. Ensin käy oikeastaan helpommin silleen, että käy vaikka meidän nettisivuilta katsomassa jkl.karting.fi. Sieltä voi näkee varaustilanteet kuukausia eteenpäin. Et jos alkaa suunnittelemaan jotain tiettyä päivää, niin voi sieltä katsoa varaustilanteet, että onko vapaata. Suoraan nettivarausjärjestelmää meillä ei ole sen takia, että me halutaan asiakkaan kanssa yhdessä sitten niin kuin henkilökohtaisesti katsoa se, että se tapahtuma tulee justiin sellainen, niin kuin asiakas haluaa ja se on sitten tyytyväinen. Tämä on äärimmäisen helppoa niin kuin asiakkaalle järjestää niin kuin henkilökunnan tapahtuma tai asiakastapahtuma, koska siihen ei tarvitse itse sitten käytännössä tämän järjestämisen
puuttua, vaan siellä voi sitten viettää aikaa asiakkaiden kanssa siinä kilpailun aikana ja tai sitten henkilökunnan kanssa. Tämä on todella helppo tapa järjestää yritystapahtuma. Ja varmasti hauskaa tekemistä. No kyllä se yleensä on ollut. Kyllä asiakkaat on pääsääntöisesti erittäin tyytyväisiä. Kyllähän suomalaiseen luonteenlaatuun varsinkin kuuluu se, että kun mennään tällaiseen leikkimieliseen ajotapahtumaan, jossa ajetaan sitten toinen toistaan vastaan. Ja vaikka ne vauhdit nyt ei sisäradallakaan mitään ihan järjettömän kovia ole, että ne autot kulkee noin 50 kilometriä tunnissa ja ulkoradalla noin 80, mutta siellä kun vedetään kypärät päähän ja kaverit on siinä viivalla sitten samassa tilanteessa, niin siellä on välillä aika totista meininkiä, mutta näin se pitää olla. Niin teillä on myös näitä karting-autoja täällä myynnissä? No kyllä. Kyllä joo, että sitten kun sisärata on tarpeeksi kiystetty ja ulkoradalla ajettu vuokra-autolla paljon kierroksia, niin sitten se homma etenee siihen pisteeseen, että täytyy löytää entistä nopeampia vehkeitä. Meitä löytyy myös ne. Eli tässä esimerkiksi tämmöinen KF3-luokan SM junior-luokan kilpa-auto tässä, ja tämä on niin kuin jo todellinen kilpa-auto sille, että tällä ajetaan SM-luokkia, että joo. Ne on sitten näiden juniorikuljettajien hommia, että näitäkin ajaa tuommoiset 13-vuotiaat kaverit. Sitten taas aikuisharrastajille löytyy vehkeitä, Raket 120 ja Rotaxin makseja, ja vähän ajetaan täällä semmoista omaa Old Boys-sarjaa, jossa esimerkiksi työporukat ajaa 2-5 hengen joukkueella. Meillä on päivän aikana 8 lähtöä ja siellä tietysti joukkueen kuskien määrästä riippuen lähtöjä tulee aina kuskille semmoinen 2-4 lähtöä siinä päivän aikana. Sitten kesäaikana ajetaan 5 kilpailua ja sitten semmoinen 4 tunnin kestävyyskisa syksyllä. Meillä on parhaimmillaan Old Boys-sarjassa ollut yli 30 joukkuetta mukana, että se on aika iso määrä aikuiskuskeja. Että joo. Siinä on semmoinen aivan mielettömän hauska ja todella edullinen tapa harrastaa oikeaa moottoriurheilua. Helppo lähteä mukaan ja semmoinen rento meininki siinäkin, että semmoinen harrastajasarja on kyseessä kuitenkin, että radalla ajetaan ihan tosissaan, mutta sitten varikolla autetaan kaverijoukkueita ja kaikkia joukkueita siellä, että siellä on hauskaa meni. Kaikkien ei tarvitse sinne F1:een tähdätä? Ei todellakaan tarvitse. Se on niin kuin tämä todellinen kilpatouhu sitten niin kuin SM-luokkinen, että sitä touhutaan tässä Red Step-tallin yhteistyökumppanina ja keskitytään sitten niin kuin omalta osaltaan enemmän näihin harrastajakarttin kilpa-autoihin ja kilpa-autoiluun. Mutta kalustoa löytyy laadasta laitaan käytettyä ja uutta. Aivan. Kaikille kyllä auto löydetään. Että tervetuloa vaan Lievestorille tutustumaan kilpakarttivehkeisiinkin.